What? Siis mitäkään mä tein? Niin joo, moi. Joo, anteeksi, mulla on ihan pakko juo kahvia tässä välissä. Joo, me äsken tein semmosen puolen tunnin videon ja huomasin taas, kuten näette, silmät punottaa. Ja taas jutut kääntyi siihen yhteen asiaan ja nyt ihan silleen piti ottaa takapakkia ja pysähtyä ja miettiä ja semmoista. Joo, mä en siitä asiasta nyt jaksa jatkaa, että jos jollakin on asia, niin sillä mun kanavan tiedossa näkyy se sähköposti, niin kirjoittakaa sinne, jos on asia. Asia siihen yhteen asiaan liittyen, tai on se nyt asia sitten vaikka mitä. Vaikka käsitöistä tai jotain muuta. Mut joo, niin. Sitä siinä videolla, mitä minä äsken tein, niin mun piti se tuhota ja nyt tehdään uusi, niin tulin tänne juomaan kahvia. Kävin aamulla fillarilenkillä 23 kilsaa tuuppaamassa mukavassa noin 20 asteen kelissä. Ja tulin sitten kotiin ja söin. Paiston jauhelihaa ja siinä oli paprikaa ja valkosipulia ja semmoisen sotkun vetäisin naamaan ja sitten tuli sitten tänne kahville. Niin, tässä on tossa sireenipuskassa ollaan laitettu linnunpönttö tänä keväänä. Siinä on talitiaisella pesä, sillä on poikaset. Välillä kuuluu kamala piipitys. Niin, ja sitten sen takia kun tulin tähän pop-up-teltan alle, niin ja laitan tämmösen liinan tähän pöydälle. Autas mä käännän takakameraa. Kuten näette, ei ole millään tavalla silitetty eikä silitellä. Siellä pallaa tuoksukynttilä sitruuna. Katsokaa mikä keli. Aivan mahtava. Niin pistin itikkakarkotet tommosen kynttilän tuohon kastehelmi tuikkuu lasiin. Ja tossa on tommosia jotain, en tiedä kerkeästi kun huomaa semmosia paroja vai mitään siiproja. No en tiedä mitä. Tämmönen lyhty tuohon suojaksi. Teitä palaa tämä oranssiliina. Joo. Eli kävin aamulla fillaroimassa. Sitten oli ihan älytön hiki ja sehän normaalisti siitä tulee jäätävä kylmyys. Tuolla karvahupparin sonnustauduin kahtomaan töllöä. Ja sitten tulin tänne tämän päiväkahvin ryystämään. Se on nyt pakko kyllä juottaa tää kahvi pois. Tää on ollut tässä jo yli puoli tuntia. Sori jos kuuluu nieleskelyääniä, mutta kuten huomaa, otan mikrofoni tässä. Joo, tää mikrofoni on muuten hyvin toiminut. Kiitos vaan niistä kommenteista. Ja tos itekin niin jännitin sitä, että kun tämähän kantavuus vissiin on joku arvioisinko joku 30 metriä. Että katkeeko se signaali, kun me menen tosta verkko-ovesta sisään ja käyn tuolla seinien takana pyörimässä, mutta ei se näköjään sitten katke. Et jos tää nyt jaksas pelittää tonne ensi vuodelle asti, niin sitten ei kyllä tuon tabletin kanssa, mikä nyt tässä kuvailee, niin otan nuo äänitallentimet mukaan niin Temusta.
€5. Taisin mainita, Paulinko maininnut. No mut kuitenkin Temusta vielä eurolla ostin. Kaksi näitä mikkejä ja sit yksi lähetintä vastaan otin. Nää voi ladata näissä vissiin joku pien akku tai semmonen, en tiedä. Koen viittis niinku sijoittaa äänityskamoihin. No, mikähän se nyt on se yksi niin sanottu hyvä merkki, mitä aika moni käyttää, niin maksaa joku 200 se setti. En mene semmoseen. Jos nämä vitosen kalut pelittäisi, niin olisi ihan jees. Joo. Pikkasen tekisi mieli, kun tänne katokseen, niin tänne voisi hommata ton lämpömittarin. No se on ihan kiva tietää, että kuinka paljon tässä on niinku lämmintä täällä sisäpuolella. Sille ihan niinku mielenkiintoista, ei mitenkään niinku jatkuvalla syötöllä. Onhan mulla se semmoinen, mitä reissua ajattelin ottaa mukaan, se on semmoinen pitkulainen digitaalimittari. Luoko siihen 2 patteria, sormipatteria, niin pitkällä antennilla, joholla, niin se anturikin se läpi antenni. Mitä antennia on? Niin senhän voisi tietysti tuoda tänne. Joo, siellä kun aamulla kävin fillaroimassa, niin minä kävin kurkuntaimet tuolta paljastamassa tämän lunstiharson pois. Jätin silleen sitä harsoa siihen lavan päälle, että täältä päin, siis niinku tuolta päin kun paistaa aurinko, niin se on se vielä, kun se on tämmöiset kaaret siinä, niin sitten olisi niinku vähän aurinkosuojaa. Näköhän on vähän saaneet aurinkoa. Alimmaiset lehet on palannut valkoisiksi, mutta voihan tietysti johtua lannoituksen puutteesta. Pitäisi tänä iltana varmaan sekin homma korjata, että nyt on lannoitevettä niille. Jäähän se oli se yksi kruunutillin laji. Mammutti. Minä katsoin, että tuolla on siinä toisessa lavassa, niin ne olisi niin kuin näin korkeata 2 sirkkalehdellä. Olisiko ne ollut 2 senttiä, 3 senttiä? Jos ne vaan nyt kestäisi siellä pystyssä eikä pala eikä kuole, niin saattaisi ehkä sitä tilliäkin saada. Ja toivottavasti nuo kurkuntaimet edes kasvaisi johonkin. Niin kasvasivat, että saisi niitä kurkkuja. Että voisi tehdä niitä itse säädettyjä kurkkuja. Joo. En tiedä, grillaisiko tänään. Olisi kyllä aika mahtava ilma. Varannut grillattavaksi niin sieniä, pekonia, kanapilettä, kesäkurpitsaa, paprikaa. Tää nyt nähdään. Eilen minä kyllä ostin uusia perunoita. Ne vissiin oli yli 4 € kilo. Ne varmaan on kotiin. En tiedä oliko ne kotimaisia. Epäilin kyllä, mutta kyllä aika mauttomia ovat. Erimoinen sirkutus kuuluu tuossa pöntöstä. Nattaliitintit käy ruokkimassa. Joo. Mitäs muuta? Ei tässä nyt kai mitään semmosia ihmeellisempiä. Niin, paitsi kattokaapas. Pannaan vähän lärvipiilo kynnet. Nämä on UV-lakalla tehty. Elikkä ei ole kovin laadukkaita UV-lakkoja. Tuostakin on jo pätkä lähtenyt. Tuolta alhaalta on lähtenyt. Mutta nekin Temusta tilattu.
taas 12 purkkia alla semmoisen 7 millilitraa ihan kokeeksi otin, kun ei ole UV-lakosta ollut koskaan minkäännäköisiä kokemuksia, niin taas maksaa ne 12 pientä putelia, niin olisiko ollut 3-4 euron väliin. Ja saman verran taas maksaa se UV-kovetin semmonen kynä. Mulla on tässä tämmönen pieni purkki. Tässä on ollut lip gloss, eli tää on huulirasva. Tää nyt ei kovin pitkä ole, eikä paksu. Niin olisiko se koveti ollut tosta päästä? Olisiko se ollut ehkä joku pitkä, semmoisen vähän niinku tämmönen kolmion mallinen USB ladattava sekki. Niin ihan hyvin toimi. Siinä on 20 sekunnin ja 60 sekunnin toi ajasti. Ihan hyvin se teki. Näissä on itse on tätä ennen tehnyt noita akryylikynsiä ja sitten geelikynsiä. Eli akryylikynnet on ilmakovetteisia ja geelikynnet on niin semmoisia, mihin tarvitaan tuo UV-uuni. Mens itikka survon nenään, niin ei ole näistä UV-kynsilakoista ei ole minkäännäköistä kokemusta. Ja sen takia mä otin vaan kokeeksi ihan halvimmasta päästä, mitä löytyi. Vehkehet. Siis jos minä lähden Suomesta tilaamaan sieltä, mistä minä olen tilannut näitä muita kynsitarvikkeita, niin se yksi kynslakka, tuommoinen UV-kovette, niin saattaa jo maksaa sen 5 euroa tai enemmänkin pullo. Parhaimmat jopa, en tiedä valehtelenko kovin paljon, mutta jotain 20 saattaa 15 euroakin maksaa yksi lakka. Mutta ne varmaan kestääkin ja toimiikin jo sille niin kuin pitää, mutta kokeilumielessä. Siis kestäähän nämä nyt minun kynsissä sillensä, no nämä on vajaan viikon ollut. Ootas mikähän päivä minä lakkasin, oliko nämä sunnuntai, jo keskiviikko. Lauantai tässä sunnuntai. Niin onhan nyt kestänyt niinku hyvien matkan, niin 4 päivä, 3-4 päivä. Normaali kynsilakka me ollaan ei kestä päivääkään. Se lähtee heti kuoriutumaan. Joutuu tiskailemaan ja liottelemaan käsiä pesuaineessa ynnä muuta. Niin tää nyt kuulostaa siltä, että meillä lähtee ihan 24/7 pesuaineella, mutta ei se sitä tarjota. Joo, nää kuoriutuu tälleen. Siis tää akryyliko, siis tää UV-lakka, niin tää on tämmöstä, voisiko sanoa vähän niinku muovimaista. Kyllä se ei ehkä jotenkuten pysyy tässä. Kyllä se, mutta semmoista. Mitäs muuta voisi hölistä? Ei nyt oikeastaan muuta kuin teille toivottelen erittäin hyvää viikon jatkoa ja kiitoksia kaikista kommenteista, mitä olette survonut, laittanut, pistänyt. Ja. Kiitos kun yleensäkin katsoit. Se on aika paljon, jos olet kestänyt sen tämän 14 minuuttia tässä matkassa mukana, mutta joo. Ei tässä nyt oikein muuta ole kuin revitään lakkoja sormista pois. Tostakin lähti jo peukalosta tommonen pätkä. Moottoripyörä. Joo. Ei kun vaan hyvät keskiviikon jatkot. Jos tänään oli keskiviikko, on se varmaan. Mie jatkan kahvin litkimistä. Kylmä kahvi kaunista, mutta ei sekään ihmetä, että ei joku sanoo joskus aikanaan. Mutta joo. Hei, palataan taas. Ja laittakaa sinne sähköpostiin tulemaan niitä viestejä. Löytyy siis sieltä, tai tämän minun kanavani sieltä
kuvauksista tai jostakin sieltä alkusössötyksistä, niin jos joku askarruttaa ja kiehtoo tai ihan muuten vaan tai jotakin käsitöihin liittyvää tai mitä vaan. Vastailen kun kerkiä. Moi!